Kyllä. No niin, mennään. Tappaa oves lukko. Mitä se sanoo, että Nivala saa tänne sivuille? Niin, Nivala saa tullut lenkiskapussiin vastaan, se sen niin sanoo. Pannaanko nämä suljasiin? Ne saa sulkea. Nämä oli kyllä vähän niin kuin sulkea kaikki. Hän ei sulkea. Tuollakin se laukkuu.
Joo, joo, mulla on täällä. Tuota nyt meni Tolstatessa tuo aika. Niin, se teki jo. Joo. Meillä ei ollut mitään liipäätä. Ei. Siinä menneet sä kiertelyt ja menneet. Häh? Oot. Nyt ruutamaan. No kyllä tähän ohjelmalle on koko päin. Ei se saputtaa niitä. Niin se kyllä tekee. Niin tää on vaan, mulla on digiohjelma, se on mukava tätä. Joo. Saako tämän panna päin? Saadaan sen tänne, oli mulla päällä. Mitä tota on tuota istujen välissä? Ei nää. Niin se sanoi, että Nivalsa tulee se lähtee vastaan, mutta kyllähän me tiettiin muille. Mä tiedän, että... Mä en yhtään ne otti. En mä tiedä. Eihän mitään, kun mä tehtiin ne itse tuttuja. Saanko mä sillä tallilla nyt tuosta tuota kaattoa? Mä... Saa. Mikä tuli täällä ongelma, että ei lämpiä? Kyllä siellä on jalkapatteri on täällä. Jalkapatteri, mutta tämä opas, oli mitä kysyä, että tuolla niin... Ajattelin vähän. Ensi oli hyvä aloittaa kylmät, sitten tuli kauhia vajejakso.
sitten piti vähän kylmää uudestaan ja loput saatiin taas ihan ok kylmää, näytti hyvältä. Sitten juhannusta tuli yhdelle pellolle kauhean saje. Sitten sen jälkeen juhannukselta taas semmonen kauhean kuivuus, että taas loppui, niin oli mitä oli. Että... Oli jo ne jarrutyyntiä, eihän mä kästäriä. Mä kerkisin jo panna suunakin päälle, kun mä ajattelin, että me siirretään sinä päässä. Nelotelle nämä. Ei, se meidän. Mehän sanottiin, että me mennään tuottaan. Tuuja ne oli heti koko. Niin, täällä on jo kolmaskin. Mä oon jo lopia pitää laajia, kun tuota noin. Tuolla TTV. Se on kyllä aika. Se ei hittaasti kuulua. Nyt täysin nestekytkin mä näkee tuolla Iirolla. Todella nestekytkin. Ei se runna haisee, vaikka se niin hirveesti määrin peäti sitä. Ja... Joo. Vai mikä se? Sehän luulisi, että se rupii aina hiilat haisee. On. Siellä, onko ne siellä nesteet? Kodissähän ne on. Ollaan nyt liikutettu Tallinlasta. On, mutta ei se nyt ole kaksi nesteet siellä Tallinlasta on liikunut. No ei, Tallista ulos se takaa. Niin, se on niin vähän, että se on ne ajo. No ei vittu, nehän on nyt ihan hyvin kuitenkin tuo vaikka. Siellä mitään. Periaatteessa olisi keretty siihen 20 minuuttia. Olisi varmaan, koska ei ole tarvittu koskaan. Eli 10 minuuttia ei sitä. Niin joo, ja sitten kun on kyllä pikkusen paljon, niin sovittu, kun päästettiin mitään etukäteen. Niinhän se pitäisikin olla etukäteen tehty. Tämä on vähän yritin poikia vielä kiilata, mutta ei ne pojat oikein ottaa. Täällä on valmiina, kun tulee, että heti... Niin, nyt pitääkin olla, että kello jakoa markeeseen, sitten toisella on akkuttua. Niin, se on sopia, mitä ei mene. Sitten silloin, kun tulee paikalle, rupeaa etsiä, että mitä ne on kaikki. Niin, voi mitä sillä on. Joo, ei. Kyllä se on sitten jo myöhässä. Jo myöhässä, joo. Ei ole mitään. Onko vielä tallipäivystä jää yli Iisalla? Eihän siellä ole ollut perkele 60. Mikään? Tähän pantiin sähköpulaa sinne.
mikä se on. Eli ongelma sitten toiseen vaunuun. Joo, niin on. Me pantiin tosiaan yksi termostaatti lisää ja siirrettiin termostaatit eri paikkoihin ja sehän me tehtiin kaikkia tuohon toissakin. Samanlaiset tuhaltin on tuossa isä on. On, molemmissa on samanlaiset. Onko se kierto niin paljon tuolla kysillä se vesittää? En tiedä. Mitäkö se vaihtaa? Vähän vielä epäyttääkö muutenkaan läpi siellä paikalla. Ja oli parhaan TTV-stä Netflixista juurua.
tuollaan siellä jotakin, että TCV kukaan on vanhalla, tai tällä alalla, että näin mäntyöllä oli päästä virveasennuksia, vaille valmis museollinen pajuni oli vastaan, että joo, pitää tulla joskus tutustua. Joo, se muuten on virve, kun laittaisi se ruismuseollinen. Tolle. Niin. Ja antennikatolle. Joo, sitä ei tarvitse antennikatolle vaan. Niin. Joo, on se niinku siinä. Joku väri tuolla. Joo, sä meet sivuille sieltä. Esiopaatti ilmoittaa, että seuraava pääpaatti on ajaa 3-5. Vai sekö se? Eikö se ollut silloin? Se teksti on vähän. Ymmärtää. Niin, kun se pitää olla. Tapeltiin tuoda, kun käytiin kahvilla politiikassa keskiviikkona. Että onko se eläkeikä 6-8 viimeistään? Se joku oli sitä mieltä. Ei se ole. Joo, sehän ihan vieläkin kuvitteli pari vuotta, mutta nyt se on. Saksaskin, että se siellä EU-direktiivissä on se ikään määritelty. Eli se siinä edelleen onkin. On. Vaikka se välillä tuntuu, että sitä on. Ei, mä sanoin heti, että se voi sisähän mä sanoin, että se voi EU-direktiiviä muuttaa. Ei se riitä, että Suomen VR sanoo, tai Suomessa sanoo, että yrittää direktiivit muuttaa. Ei vaan ei EU-lähe direktiiviä muuttaa kovin herkästi. No ei. Mä rupesin testaamaan hiljentää. Mitä? Rupesin testaamaan hiljentää tätä vauhtia. Niin, se tekee kyllä. Nähtys se asennollisesti pitää. Ei se varmaan kyllä tekee, kun tässä taitaa jatkaa tämän. Ja sitten ei se nyt niin kauheasti varmaan lisää. Jäähänkö me tähän asemalle vai viiekö tuonne tulomaan? Ei, en mä tiedä.
Eikö se ihan sama jäätä? Katsotaan. Pitääkö tähän? No jätetään. Saa ihmiset ihmeteltävän. Mikä on? Aukas sitä kovin. En mä tiedä. Minä voisin ikään vaikka aukasta tämän puolen. Tämäkin on.
Miten lapsi lämmät siellä toisessa puolella? Ei mitään päällä pateellaan päällä. Hullaa. Ei mitään lämmätä. Ja onko kannut kattoo lämpöjä siinä takakunnassa? Joo, jos on tätä kokemassa, niin ei se viisa pelee siellä tuollen jälkeen. No, no niin hyvä. Hyvä pois päällä. Vähän kiilata tätä vauhtia tänne alueelle. Niin. Mikä se olisi kilometri? Se ei ole Haapajärven jälkeen. Haapajärven jälkeen. Suoran liikennepaikka on ollut kilometrillä 6-7. Kuhan se on seuraava lupa paikka? 60 km. Niin. Joo, se on täällä kuin Haapajärven lupa. 55 minuuttia aikaa. Niin, no koska 40 tunnissa kestää. No joo, ei tässä. Miten se sujuu? Kato, kyllä näin se näyttää. Kinnottimessa. Ei, mutta tuo toinen. Joo, se oli komentti. 75 oli tuolla. Nelikakkoisessa. Niin, joo. No, joo. Mutta, si- mutta siinä kun seistiin sen aikaan, niin kyllä se siinä. Niin, no siinä se kyllä jää. Niin, kyllä se on raimusta ja tämmöistä. Joo. No, pitää tänä vähän reilussa 200 tai tuossa vaijanakin, niin joo. Se on aika hyvä. Joo, se maltillinen. Ja vaan halusi jotakin pysäyksiä, niin pitää vähän yrittää. Pitää vähän kiilata sitä vauhtia ylös. Montako tässä useita vauhtia? No ainakin yhden, jos yksi niin vaan. Yksi sitten ehkä toinen. No, kyllä tää on yhden vaan luvannut. Niin joo. Mä kuten se on niitä syönistä pois vaan. Sieltä pudotetaan noin. Muutakin kenttä ei ole. Ei, sieltä ei tule kenttää iso, että ei lähe kenttää ihan heti. Joo. Joo, pitäisikö minun vielä TTV-he istumaan? Minun Kalevan ja mun laukussa. Aloitin. Aamulla katselin tuota noin. Kuule, tässä muuttuu. Tableksista vähän tehdään tää tukia. Siinä oli jo ensimmäinen kuvaaja tuossa. Tunnin päästä on auttis.orgissa joku vaan. Ei oo, eikä tuntiakaan. Eikä sitä me joku muutama minuutti. Niin. Eikä se kameralla kuvaa, että siitä ja ehkä pienestä ja laittaa jotain tunnista, niin kyllä siinä vähän aikaa menee. Niin, niin on semmoista iltapäivänä, kun siellä menee kotiin ja valittaa kuivattaa tehtää. Ja siellä ei tiedä, mitä sinut kotiin. Niin, sekin voi olla kauan. Niin. Mä en tiedä, että nykyisiä kamerata pystyy. Bluetoothina siirtää se kuvia suoraan. Että jotakin pivisysteemistä pitää, mutta jollakin oli ainakin joku jossakin videolaikin vaan esitteli, että on joku muistikontilukija, mikä pantiin puhelimeen, vai mitenhän se oli, sillä se pystyi siirtämään siitä. Ah, joo, joo. Mutta kun itsehän ei käsittäisi, niin nyt en ole ihan varma, kun johonkin kuukauden kuvia laittanut sinne, mutta ainakin ennen oli se kuvaa koolle, oli jajoitu. Kyllä, varmasti kato. Kyllä ne on kuvattu niin isoja, ne vie kauan. Niin on, niin se pitää pienentää, oliko se... Mitenköhän ne olikaan ne pikseli vai kuvapisteen. Kuvapisteitä se korkeasta leveydestä sanoi, että ei tiedosta koko on sanottu. Joo. Mitäkin oli joku kohtaus? Pöllit on, vaan oliko ne vapaaehtoja pöllit? Uskoisin siihen, eikä tänään ollut mitään ollut. Tuo on 9400 ollut Haapajärven teitä keskustelua. Ai joo joo. Kyllä vähän semmoinen korkea säätö.
sitten tää säätee, kun saattaa pysähtyä. Tää ottaa sen nopeammalle, mutta tää ei kauhia hittaalle, ei saa. Ei se vaikuta mitään, nyt se on aivan kiinni. Joo. Eipä tosi hieno. Onkohan tämmös meikäläisen viimeinen läppäreissä? Ei. Kyllä mä oon vähän ammuttaa. Ei, kun älä nyt. Näiden kanssa tapeilla on muuta kuin tekemistä. No, muutaman kerran vuodessa. Meillä on sanonut niin. Taloyhtiön talahtukkia, hän aloittaa. Ei koskaan paikka. Kyllä hyvät kelit niilläkin siellä rapsuttaa pikkoja. Mä muuta toivon mukava, mikä täällä lämpimät. Pois se rustareissu. Ja täällä on
toisesta matkasta. Niin, aivan näin. Sen verran sanotaan, ettei kopteriin saa, mutta on hyvät kuvat. Ja onko siellä pidempi matka sinne? No Haapajärven jälkeen on se, tai sitten jonkin verran sen jälkeen on se Kuonajärvi. Että se ajateltiin, että se otetaan ainakin. Joo. Tässä ei vissiin tule edes mitään puhuta liikennettä. Ei joo, se oli kyllä meillä aika löysä väli. Niin, että ei ole silleen mikään kiire. Meillä on 3 tuntia varattu lounalle, että se on enemmän kuin optinaalisesti. On ja se ei se lounasta pois, jos kuljetta. Niin, ei tekeken 3,5 tunnissa syy. Eiköhän nyt. Mutta tämän pitää käyttää tankilla ja ajaa taas ympäriin. Joo, tää ympäri taas kiinni. Pitääkö meidän takka? Se on vähän tukkuja.
Joo. Nyt on JKV-nopeus.
80 melkein. Tää olis sit koko aario sen verran jyrkkä, että mun meni. Niin. Eivät nyt korjaa, kun tulee perusparannus näkyy. Tästä on semmonen 6-7 kilometriä siinä ekalle, niin saataisiin. 6-7, mikä se kilometri se on? Siis 6 tai 7 kilometriä siihen paikalle. Niin. Ajatus olisi pysähtyä jo ihan kuvauspysähdys siis. Se on tämmönen kuin Kuonajärven penger, Kuonan liikennepaikan jälkeen heti. Tai entisen liikennepaikan, siitä se varmaan sen näetkin. Onko se tehtävä se Kuona? Joo. Eli se on siitä sitten jonkin verran sen jälkeen. Tuonnepäin on tämän. Tuonnepäin siitä, hieno joo. 6-7. Joo, joo. Tämpel, raitele, yhdessä, ryhmässä.
Siinä
vettä tuolla. Se on molemmilla puolilla se järvi. Aha. Eli tää menee, penger menee siitä keskeltä aika nätisti läpi. Joo joo, no niin. Tää on yksi hienoimpia paikkoja kyllä täällä. Kannalta on puitteet. Oletteko te niinkö lätää samaa paikkoa? Joo, varmaankin. Voidaan varmaan ihan se, jos penkereillä on ihan kunnolla. Joo, niin. Pääsin tuonne penkereille, ettei mene johonkin kun rupeaa. No joo, siinä on jossain sellainen kohta, että siinä on kun virtaus on kun silta. On tää kyllä nätti. On joo. Tätä koko kilometriä menikin kummalle puolelle. Se ei silleen ajaa vähän ohi siitä. Joo. Thank you.
lähellä. Niin, se on. Toiset taas on siellä toisessa päässä. Niin on. Niin onkin. Niin. Ei se. Kyllä mäkin ihan tänne, kun on ollut tekolainen. Niin. Aika kova on. Aika paljon tuota piti jarruttaa, että sai siihen. Ei liittynyt hirveen ennakkoluvena. Niin, että sillä kun on ylimääräinen pössä, niin ei kuulu aikaa siihen jarrutusta. Siellä on hyvissä jo jarruttelemaan. Tuo näki kyllä tuo aika hyvin, kun hyvinkin on mennä. Joo. Mikä järvi on ainakin? Tuota järvi. Tuota järvi. Se on niin kuin nälän puolesta. Mitä? Vähäksi aikaa ajaa. Mä käyn kattoo, jos sulla on sitä, missä sillä jää kanssa. Siellä on semmonen jäätelöasia, mitä on mun sämpylä. Kehtaako tulla sen tänne? Sielläkö on siellä kylmälaukuta? Mennäänkö sullekin tuossa sinne lääkäjille? Ei. Meiltäkö jää aamulla tähän maistuspaikatin kautta, joka mulle ei voi olla. Eikä se taas kellekki. Mä en no, tee semmoseen, että no, kellekki taas oli kaupassa, mutta se kuvii sen riisipuun, kun mä en sen kuvii. Teillä on kyllä ollut eilen jäänyt kyllä koulua. Joo. Täältä. Thank you.
levikekaalue. Mä tiedän, että se on Ajopöytävalot, kannapa ne. Täälläkin on jotakin tehty.
Ei oo ollut se yksi matka syömaa, niin se ei vielä oikein. Ei se täällä ole. On se ollut tien päällä yönä, mutta se yksi oli semmonen kunnollinen. Niin se oli jollekin se tiistai tapahtunut. Niin. Esimerkiksi keskustelu. Keskustelu. Niin. Autot oli jäällä. Joo. No. Pyöri. Paitsi mulla, kun mulla on tuota katoksen alla, niin ei tuli ehkä. Ei, hänen katoksen alla, hän ei oikeastaan koskaan jää. Oli joskus mennyt. Onko? Mutta se on erittäin arvoa. Se on yhden tai kaksi kertaa tai kahden kunnen voi aikana kun mä asun. Joo. En tiedä mikä se on tehnyt. Tuosta käytyy jo mekin. Ja sinne auki betonipyrylle. Onko ne pitkä matka? Ei, tai mä tiedän. Koska se jotakin... Pari, kolme kilometriä. Niin, eli se pitkä matka. Mikä se seuraa? Seuraava, Kiuruvesi. Niin. Tää on tässä se linja vai se? Ja se. Lopulta se. Niin, eikä jää kovin nopeasti, niin saanko sähköjä tänne, joka noin vähän matkaa vasta lähdettyä hyvää jalansa. Meillä tutti vielä antaa. On. On. On 12 aikaa. Niin, ja paljon tästä on. Pitääkö tätä ruveta himmaille? Eikö se ole ihan sama, vaikka olette se Iisala? Ei ihan matkustajathan haluaa teki. Virke ei tullut otettua sateenvarjoa. Onko se meidän tuota, saittaa? On mullakin, mutta joo, ei oo. Joku on varastanut mukaan sateenvarjoa. Mä en ole. Saittakin niin. Mulla on kautta tässä joskus ollut sateenvarjoa tässä laukuun kyljessä. Mulla ei muuta takkia kuin tämä. Ehkä pitää tämän päivän tässä. Pakko on kehätä, niin mulla onkaan muuta takkia kuin tänne. Eikä mullakaan. Niin. Onko sullakin kuljettaja takkia? Ei, mulla ei ole mitään. Mulla ei voi mitään, kun niin, ei itse tee tietä, ei panna teistiä. Onko se samanlainen? Ei, ihan esimerkkinen. Onko se sama? On tämmönen. Samanlainen kangas siinä, mutta tuo eri... Tuo on suuri... Tällä kelillä. Esimerkkinen. Niin. Tällä kelillähän tää on ihan hyvä tää. Tällä kelillä on hyvä, mutta ei se vaan helpeillä. Niin. Tämä ei loppujaksi vettäkään niin hirveästi. Ei. Tämä se pikkusen hylkii, mutta varmaan se pari sen kumottaa sen aineen. Niin, se on koreteksiä vai mitä se on se? Joo, mutta ei niinkö ole näin, että ne on semmoista jotakin, mitä ne on. Se on, kun tämä koreteksi on taas muovia, niin sitä voi panna tämmöiseen työtankkiin. Ei. Ja pallaa. Ja sullaa. Kyllähän tämäkin on. Tämäkin tulityötä tehtäviä. Ei, tämä ei ole. Ei ole ollenkaan tulityövaate. Mutta mulla on näkyy jo lähtöpinssi. No mulla on tässä. Mulla on kotona. Mulla on porallakin. Teillä on noita VR-lakki. Joo, niin on. Tuota. Olihan mulla ennenkin se lähtöpinssi silloin aikanaan, mutta kun teilläkin hollantilaisia tuskaamassa, niin se Rovaniemellä tuli yksi mies ja vaihto. Se höyryvet oli pinssi. Ja on väkisin vaikutuksen. Suohtuut kuitenkin. Matkoa, se oli suohtuut. Mä katson, onko tää se nähty varmaan kuva. Mikä kuva? Facebook, mitä on voinut näkyä vähän niin video, mitä ei hypättä kentälle se kuvattu. Aa, joo joo. Joo, joo. Hyvä mitta vaara. Onko se Patson tai tuo Juhan lapsia, että minä olen vettä vaara, vaan se vähän oudon? Se on tota, ei, kun se on mun serku. Mie ei vaihtu. Lahejukaan, se on, tuota, kun se on mies on vettä vaara, mikä hän se on. Mä en tiedä, onkohan se sitä samaa. Joo, joo. Tuo on tullut ikään kuin mikä on kummityttö. Joo, joo. Ei ole tuota noin tämä Ruipelosta eikä Juhan. Hannu Hautaniemi, niin olisi tämmönen Pielaveen. Jaa, se on aika lähellä, mutta niin, sitä lähdetään. Lähdetäänkin Pielaveen. Ei täällä oo sitä nähtävuoroa, vaan ne kaksi. Joo, joo. Siellä autotiehällä Facebookissa, katsotaan sieltä. Mulla on se. Joo. On se tämä rautatieharrastus. Sielläkö te luultavasti on? Ne on
Niin oli joo. Vaihe ei vai mene mihinkään. Loppuuko se tuo semelikassaan? Kyllä se taitaa siihen. Mennäänkö se tuonne taakse? Mennään se takapuolelle. Ei sitä klaksoni. Tässä ei ole enää kissa. Ei oo. Ja tässäkin. Edelleenkin kissa. Tätä on joku iso paikka. Tuo on vieläkin kissa. Täällä on toisessa päässä kissa. Joo. Siinä on edelleen. Siinä voi sulkeutua. Tätä tilassa. Niin. Tässä on muuten joku ollut iso paikka aikoinaan. Joskus muistelee, että niin. Siinä on sellainen iso asemarakennus. Ja... Siinä oli asema tuolla puolella. Joo. Ihan oikea ratapiha. Ja tuo on sellainen puuta vai mitä hän on lähellä. Oliko se mänty? En mä huomannut, en mä ajatellut. Se oli siinä katoksessa, oli joku, mutta ehkä se on matiksi tuntenut. En minäkään. Tämä Mäntävaaran sivulla se oli jo nyt. Joo. Tuolla on Mäntävaaran pannussa. Kiertäkin tappanut. Niin, niin huomenna vaan. Niin, päästä kotiin. Niin. Ei sieltä. Ei ne, kukapa niitä tatteli? Sillä se nimen. Niin. Sitten... Kyllä sitä katsotaan sillä silmällä. Kyllä sitä katsotaan sillä silmällä. Saattahan se olla, että sitten maanantaina aletaan soittaa. Niin. Pitää olla vastaamatta pajoisesta. No, mä sitten taas katsotaan sille itse, että mä kuvaisin tuolle kuvalle. Mutta ei se soittaa. Sanoa, että ei me ole sillä ajettu, se on ollut hinnauksia koko matkalla. Me vaan minattiin kun asiakas haluaa. Ei siellä ketään ole. Tarjoa yksin. Ja mä... Se vähän erikoinen. Se on se kaplaa tyyli. Mehän tähän videoon kun hän tulee siihen paljon. Viestiä, mitä kukaan kuuluu? No katoppa.
heitetään perussuojaan. Joo. Ei löydy rinnosuhteen. Päivitystä lataamasta palvelusta ei voi viimeistä. Joo. Miten tämä saa pois? Ja mullakin kun kotona se Windows, niin sitä pelkkää virussuojaa koko ajan, että päivitä virussuojaa, koska 10 minuuttia aikaisemmin päivittää, niin taas tulee tietysti päivittämään. Se oma Windows. Joo, Windows-virus. Se on ollut semmoinen kulta sanottu. Eikö, mulla se... Mulla ei tule automaattipäivitys. Mulla varmaan. Mulla on ollut kato oikea... Defender. Niin. Mulla on ollut kato oikea virustoiminta olemaan, vaan mä otin sen pois. Mulla on se C-cleaneri, millä mä aina... Kutsa. Niin, on mulla se C-cleaneri. En tiedä, onko siinä on. Niin. Sitten mulla on se Security ja semmonen ohjelma kanssa, joka liikejärjestelmä vaatii sen Full Security. Saattaa ennen Oulua loppuun. Saattaa pian loppuun. Eikä tuosta Kiisalmista saa jotain. Saa nähdä. Eilen mä huomasin illalla, kun meni, että ei ole juonut vähän aikaa vielä. Kuulettiin. Niin, ne tehtiin niin paljon hommia. Oli vähän semmonen pakko tehdä. Niin. Viime tinga hommat. Niinpä. Se meni se viikolla, meni se pelkkäinen se vessa kanssa melkein kaksi päivää. Ja se mikä vessa? TTV-vessa, se oli alipainen vessa, me vaihdettiin lätän vessa. Niin, mutta niin kunnon toinen vaan vessa. Niin. Ei ne ole
veikannut katoja tuoneet tähän maata. Jossakin. Niin, tää on niinku läjitysalueita näyttäis ihan selvä. Saittojärvi. Niin. Niin. Ja täällä näköjään kaikki melkein nää sillanalitukset leikkaa. Ei riitä nuo korkeudet. Täällä on joku liikettä. Joo, onneksi on kuoppa. Ei tuu auto. Juuri taisi 11 minuuttia. 11 kilometriä ja 16 minuuttia. Tulta mulla on liian aika. Eikä tulla. Ei sinä saa nyt yön kulkia. Niin. Tämä tää muutenkin, kun on leikattu nämä sivut ja kaikki. Saatu enempi tilaa. Nehän on ollut aika ahtaita nämä leikkaukset täällä, mitä on ollut. Perustuksetkin näkyy noin hyvin sillan loppuun. Joo. Ei oo toppakone vielä käynyt vetämäkään suoraksi. Joo, niin kuin se oli tommoista. On tää vieläkin. Niin. Täällä ei oo vielä edes perustuksia. Eihän nyt oo ollut tuolla Haapajärven jälkeen, mutta nyt mennään perustuksia. Mä melkein siihen luo. Ennen sitten vielä ensi kesänä ajelussa. Ei ajele ensi kesänä, eikä sitä seuraavana pääkesänä vielä. Pippuja rinkasta, mutta ei kyllä erittävän syystä tuolla.
Onko se niinkö etätöissä siellä? Eikö se jää eläkkeelle ketään? Ai, sitä jää eläkkeelle. Sillä oli sun pitkä tähtäimen suunnitelma tämmönen eko. Se lähti joskus huhtikuussa sinne. Muutaman kerran käynyt Oulussa tällä välillä. Joo, joo. Tai isä alta ja siellä on. Aina siellä on ollut. Tämä kenttä, eikö se ole aina asunut? Aina kentäisiä suksia. Rengastamassa, niin. Siellä on niin paljon ollut ne yliopistoja. Sitä nyt ylläpittää. Joo. Tämä on Aho ja TVH-parakkeja. Joo, joo. Kaksi kappaletta siellä. Eikä tässä vaan, ei ole heissä hommeisia eikä. Täällä soppi, voi siellä vähän olla. Kakkuluni tai semmonen kaminaslämmitys siinä on. Joo. Kaasun jääkaappi ja tärkeä on siellä. Kaasuhella. Kaasuhella, niin. Ei se mikään luksuskaan. Aina muutama kerran käynyt. Joo. Ei kai ne mitään, ei ne voi olla mitään luksuskaan. No ei ne pitää ihan omanlainen, että viitti edes lähteä koko paikkaan. Kiivaamalla aikaa tunnin väliin käydä kiertäen ja sitten mä löysin päin kahden tunnin väliin. Joo, joo. Ne ei kovin kauan eläisi. Eihän ne linnut elää kauan. Hirttävät itse. Paitsi rätsä elää kyllä monta päivää. Joskus oli tuolla sinkkivälkkeen teillä naapurilla oli se laittunut lintuverkko. Ne oli perkellä niitä rätsiä. Mä oon kattonut. Ja muutaman päivän päästä mä kävin vääntää niskat murin. Ei ne pääse pois. Eikä sitä saa siirrytä. Mikä tämä kuuhimoitus täällä on? Kato. Meillä oli varmaan palisilta. Joo. Kakkoselta lähtee. Niin. Miksi ne ei korjaa? Mentiin. Pitäis laittaa uusi palisi. Silloin ne mikromuovit on käynnissä. Oli joo. Palisipaikat, kaikki piti tarkastaa. Joo, mehän luettiin kaikki palisit. Joo. Mitä niitä luki ja... GPS:llä aina pysähtyen, kun johtiin tarkat paikat. Niin joo. Riksa oli siellä kakkoskoneessa asuttelemassa. Niin oli. Jalka meni. Peli. Niin, kun se meni se kaula meni poikki. Meni sen jälkeen meillä on tuolla varastossa, joka valmis on semmoinen kulma. Se oli niin uhki sinne se kaupan. Siinä ei mene kauan sen vaihtaa sen. Mä oon kerran vaihtanut sen lennotapoon. Täällä on joku 70 harvennus. Hiljennys. Niin joo joo. Ei tuu menetti. 25 pitäis olla täällä. No eikö me olla. Mitä se näyttää? 16. 10 minuuttia tuo etuja. 17 näyttää tuolta. Joo joo. Tää on hyvä. Niin joo. Näistäkin on nämä tolopat melkein kaikissa. Mä en näe minkä takia ne sitten pitää vielä. No tässä ei ole vesiomaa. Eihän ollut. Joo joo. No minkähän takia te pitää sitten ilmoittaa? Täällä ei ole ehkä akselin laskenut, kun ne näkee sitä tunteen kokonaisesti. Kurvin takia se muistaakseni tämä on. Tästä teikä tuon alakkaan. Täällä on vielä vesitorni ja kaikki. Niin. Pojat laittaa vaunuihin tavaraa. Täällä on joku perskunta. Häh? Perikunta. Joo. Perhekunta. Ei perikunta, vaan perikunta. Täälläkin on tämmönen älyttömän iso asema. Ei ole maalattu muutama vuosi. Tai että on esim. On katsua mennyt vaihtaa, niin ei lahua heti niin kuin Kontiomeen asema. Paljon täälläkin on kuulunut. Ei ole näkö niin salaa, 33
vielä on? Juve. Oli. Oli. Sehän vasta itse asiassa aika. No hyvä auto. 823. Melkein 40 minuuttia aikaa ja 33 kiloa. Niin. No, puolittu 10 minuuttia etuutetaan. Niin, emme olla. Jos nyt vähän... Mehän ollaan muutenkin 10 minuuttia etua. En aivan. Melkein. Kato, aurinko näkyy. Niin jo. Ja vettä saattaa. Taitaa tulla kesä, niin ne väittää. Vaihelaatikko öljy tuon katon. Siellä on vaihelaatikko öljy. Eikö meillä ole hyvää?
lasin hypoihin, että se voi ottamaan vaihella öljyä kävi tuonne nettekytkineen. Eikö ihan vaan? En tiedä. Mä näkään. No sehän, eikö se kaapio jotakin kaapissa? Onko se tätä? On, se jotakin. Onko se tätä, että otetaan kaapiota? Vai se pitänyt yhtään se? Ei se tekee joo, se pyörii. Ei, mutta sehän nousi nokkaan. Nousiko nää nokkaan? Ei nousi. Ei nousi. Kierrotetaan. Mitäpä se, miten se oli ajatu? Mitä? Iisalahdessa. Että seisoko asemalla vai? Ei, kun me viedään se. Mennään siihen tallille. Helpompi pitää tallilla, kun siinä tää yvarumpoja seisoo siinä asemalla. Okei. Mutta me tullaan kolmoselle nyt. Ei oo. Meillä on varmaan vähän etuisessa siellä. Niin. Teillä menee hetki, että te pääsette. Joo, mä sanon, teillä on pöytä. Mä oon varannut pöydän sieltä Lounaalla. Joo. Mikä paikka? Raatikone. Niin. Joo, no me tullaan sinne sitten. Joo, mä sanon, että te tuutte omia aikoja. Joo. Hyvä. Käydään tankille. Niin. Onko niitä, että niin me tallille ja käydään syömällä ja sitten tankataan ja ajetaan ympäri vai? Me kaikki ennen syöntiä. Periaatteessa sama, vaikka mennään ensin, ajetaan sinne vaan siihen pöydän yli ja mennään syömään ja sitten tullaan takaisin, niin tankataan sinne ja pyöritetään se junaa oikealle asemaan. Tämä on keskuskata, sen pystyy sitä pöydän yli ajaa suoraan sinne tallin, sinne olisi vaan ne raiteet, millä olemassa. Joskus on pieni. Joo, kun minä en pöydä sitä tallia. Mistä mä sinne mennään pöydälle, pohjoista vai etelästä? Etelästä. Mutta sitä voi sitten tehdä sinne pohjoiseen se juna siihen, että kun siitä on edes hyvä. Ei tainnut tehdä sinne. Ei sitähän, no sehän nyt on vähän makuun. Siinä joutuu yksin, mikä kaikki käyttää. Niin. Ei se kannattaa kato, kun sehän silloin, helpompihan se on kato sillä, että kun mennään sitten sinne painamalla, niin kun vetää sitä se ulos sieltä samalla kun tankataan, niin käyttää se TTV:n panee sinne sivulle ja ja juna taas pöydän yli ja ottaa sen TTV toiseen, että perustaa sen junan siihen päälle. Etelänpään kautta noustaa siihen, kuitenkin ne laiturithan on siinä etelänpäässä. Vasemmat on etelänpäässä. Tässä on hyvä nouspaikka. Niin on joo. Pitäisikö mennä? Hyvä. Nyt ei saa jatkaa niin. Taas vaihtee. Syönnin jälkeen meillä on kuinka paljon aikaa, että tehdään vaikka mitään. Voi jo vaikka nukkua. Se aina käy se aika lopulla vähän. Niin se käy. Voi jo vaikka nukkua. Ei nyt ole pahemmin nukkua. Ei olekaan jo. Mä kyllä nukkuin hyvin, mutta se lyhyeksi jäi vaan se yöpä. Annapa videolle vähän ääneen. Joo. On vain ne samat tyyppi. Tahtia. Täällä on näköjään sanaa kulkenut. Näkkihän ne katsotaan Jurjasta ja tää on miten tässä mikä on, kyllä me tietää. Vaikka me ollaan etusessa, niin me on etusessa. Näkkihän Jurjasta näkee se. Juhlea jo. Niin. Ja näkkikö ne se kartalla, ihan kartalla? Joo, näkee. Tai niin, Jurjassa. Jurjan kartalla tässä näkyy. Joo, niin jo. Ja mä oon koskaan katsonut sen junan. Eikö siellä VR-palvelussa ei tietenkään, joo, minä VR. Mutta sinne Julia. Julia. Siellä on nähty vaikka hyvin ja näkyy parantunut kaiken. Niin tekee. Nyt näkyy joku uudistu. Joo, ja sitten näkyy, kato se, mikä, siellähän näkee suoraan tämän nopeudenkin siellä Juliassa kohdassa. Niin. Niin me yli 80 jo. No yleensä kohti meni tuonne 85. Joo, eikä se. Ei kukaan. Tää oli kato, sehän oli se yks, silloin tää oli se louvella se homma, niin sehän oli kato sitten, kun tuli se, että se on museorata ja ylinopeutta, niin tää oli se, joku oli Rovaniemeltä ja Temmiä. Se oli 115 oli huippunopeutta. Tää tuolla on silloin. Niin. Vai mä tätä tarttua. Niin, ei tää me tarttua. Ei, siinä ei kato kysyä selitystä, vaan mitäpä siihen selittelee. Toinen ajo lujia. Meidän se sanoo vaan, että no onpa saanut kovaa kengitettyä kovaa vauhdia, että pitänyt olla kunnon alamäki. No
se oli aika liikillä vetomaukulla. Niin. Sitten tuota, totveli, mitä tosiaan se oli silloin se nostos mitta viime aikoina. Ja onko kyllä se tuntee tänne näille? Niin. Paljon taas sen takia mä ajattelin, että tulee kunnon ilma, niin pitää ajaa ruohikko, niin ei tarvi enää tänä vuonna ajaa. Ottaa huoltaa ja laittaa ruohonleikkurit pois. Meillä on hyvin kasvanut ne keväällä se uudestaan yliköinen pihan mielessä. Joo. Täällä on vielä vanha vihellysmerkki. Jossakin, eikä se ole tuossa jotakin se runni. Me ei ole lupaa, että me olemme. Ei me tarvikaan, kun ei tämä ole mitkään se. Kato, täällä on historiallinen merkki. Tämä on liikennepaikka. Niin jo. Ei tää ole lupaa paikka. Joo, hyvä. Hyvä ajaa tällainen tasasta maata ja jotakin vejättää, niin siellä. Heti kun vähän rupeaa nousemaan. Joo, se on. Onhan tällä runnissa. Tuosta se tie menee tuonne. Ois vaan sivuraja. Ei se jonkunlainen, vaikka poliisien taakse. Ei no, ole. Nyt kun peruskorjaa tämä raadio, ne laittaa. Paskan marja. Pannaan vähän viihdettä. Kyllä uusi omistaja vaatii, että siihen rupeaa tulemaan asiakkaita. Pitää saada. Ede pari pärjää. Mitään tarkoittaa, kun istuu ja ihmettelee. Niin. Siinä moottorivirjassa se näkyy istuu vaikka. Joo, siinä se mieluille. Mä niitä siinä on tänne ottaa korvattua. On siinä kuulosuojelmet sinä. Ei se niin kova ääni ole. Ei se niin mahdottoman kova ääni tuossa. Ainakin joskus ajattelin, että on kuulosuojelmat itselläänkin mukana. Niin. Tämä on tämän kanssa istuu, niin onhan sillä omat kuulosuojelmat. Joo. Ja siinä on kyllä syytä ollakin. On. Niin. Niin jo. Isoneeko vaan pieneneekö se alakulma? Se alakulmahan se, eikö se ole sinne päin niin pienenee? Eikö se taas? Eikö se pienenee? Seuraava pitäisi olla kilometriä pienenee. Onko? Sähän näet siitä? Joo, on. Niin. Oliko ne 6-7? Oli, laskeva se on. Milloin 6 on euroa? Niin, se on silloin kun se alakulma se on laskeva, se yläkulma se on nouseva. Onko ollut puhetta, että mennäänkö sitä syöpään sitten? Joo. Onko me perässä? Ja mennään sitten, kun me on saanut tämä sinne tallille. Vien tallille tämä ja sitten mennään. Niin, että siitä oli puhetta. Joo, oli jo. Me olimme tuossa puhetta. No niin. Saiko sanoa sinne raatikunnille, että päättää? No niin, että me ollaan siellä tietoisia. Joo, mennään sen lounaspuolelle syöpään. Jälkijunassa sitten. Niin. Jälki joutuu. Mulla ei kannata edes joku aamu mennä. Niin. Yleensä silloin, kun on, jos se kuulee, niin silloin ne muutenkin ääneen junaa. Sitten kai kuulee, niin ne kuolee. Niin.
Niin, vaikka ei kaikki kuole. Mikä on ensimmäinen rautatieuralla, mikä on jäänyt autoalle, niin ei se kuollut se mies. No se ei autoalle. Häh? Jäi autoalle. Niin kuin auto, joo. Niin jäi, kato, persulla meni. Me piettiin molemmat kuskin kanssa, katsottiin, kun se meni sinne, että kyllä se kuollut, että ei mennyt. Merkki se kömpikin sieltä autosta, tuommoista pois. Aijaa. Se oli hyvä, kato, että mentiin takaoveen kohdalta sisälle, se oli sinne persu, ne penkit lensi ja moottori lensi, kun sinne pellolle, kun se lähti irti siihen. Siellä se hengissä se selvi. Eikä tullut mitään. Ei suostunut lähteä Atlantin kyytiin. Lähti kotiin. Vai niin. Harmitteli, että Mertiin saa sen. Häh? Varmaan tästä tulee sitä sopii se. Olihan se. Oliko ambulanssi tuli tietysti? Häh? Ambulanssi tuli sinne. Tuli. Me tilattiin poliisit ja ambulanssi. Saman tien. Rinteen Väinö oli kuljettajan, niin se heti tilasi poliisit ja ambulanssi. Juhaa uhtivat sen. Niin. Siihen aikaan ei... Oliko ympäri käyttöä? Ei ollut. Eikä, ei, mutta meitä ei muuten puoltettu siihen aikaan vielä. Eihän. Aina on puhallutettu. Se oli hyvä, kun siellä oli siellä rakennuskymä ja se velipoika oli siellä sähkömiehenä. Niin se sanoi, että se tuli sinne ja otti kahvia pannusta ja sanoi, että hän jäi jumalalle, että auto hajoi tuonne. Ja sanoi, että vähän aikaa istui siinä, että siellä aika yhtäkkiä kärisi ja meni ihan palaan. Se oli jo siinä vasta, että tuli se shokki, laukesi jotenkin. Onhan niitä käynyt sillä, että niin siinä Paltamossa se yksi taksimies, kun ajoi junalle, niin se ei suostunut lähteä ambulanssin kyytiin ja meni kotiin, mutta se kuoli sinne kotiin. Jaa. Sisäisiä loppuja. Niin. Se oli kato kuitenkin johonkin lyönyt itsensä sillä. Onkaan niitä, niin kuin Haukiputtola jäi autoalle, niin tänä nyt näki jo perkele 10 metriä päin, että kuski on kuollut. Niin. Siinä tuli kaksi sairaanhoitajan opiskelijaa, että ettei mennä antaa ensiapua, että kyllä on vaikea antaa ensiapua. Ei ne uskonut, vaan kyllä ne sinne yritti mukaan mennä. Se oli kaikista parasta, kun mä menin sitten tällä tönäsiin, että tällä tuulilla se oli varmaan halakas, että tämä meni halakin. Ne meni sen tytön ihan sopikin edes. Sitten ei enää osannut tehdä yhtään. Mä sanoin, että eiköhän lähellä juttu. Meijät on niin hyvin peloteltu etukäteen. Että... Niin jo. Pitäisi yrittää jotakin aina yrittää tehdä. Niin jo. Se on nyt vähän. Onneksi meijälle se ei ole maailmassa. Joo. Mulle muutama on sattu sinne. Valtaosa meilläkin jäi paikallinen juoppo, mutta se... Siinä meni vaan käsiä ja lahmeja. Jäi henkiin. Siinä oli, taitaa oli sairaanhoitaja ja lääkäri, ne meni kautta kuin ensin. Se oli se hotellipuolella kesken. Niin joo, se mikä siinä. Se oli se kolmosyksinen rauhoitus. Niin ja se teki joo. Korkealta penkalta pyöri vielä, kun sinne ei voi tappua edessä. Kyllä se nyt siihenkin jäi. Poliisin kuule soitti vähän myöhemmin. Tähän tuli melkein 2 minuutin päästä, kun minä kannustan, että siinä on kyllä vaan poliisi, että siinä lähelläkin.
kysyntä poliisille, miten te niin sopii työtä, mutta eihän nyt puolikortterin kulman takaa sulle, ei edes halua kyllä. Sitten se toinen poliisi meni ja katsoi, että jaa, en muista sen miehen nimen, jaa, sehän se on taas tällainen kyllä koulu. Paikallinen juoppa. Ei kannu sitä. Rovaniemellähän me laittamme juopoille sen taloon sinne mäkkeen, sinne raavarteen, niin nää jäi kaikki melkein junalle sinne vuoja-aikaan. Joo, ne oli. Vesa Oskokin oli ajanut, kun oli kaksi juoppua istuttu, molemmat vaatteet keskoja ja Jone Viinat oli mennyt sitä yli, niin ei se ollut edes pysähtynyt, se oli mennyt junaan Rovaniemen asemalle ja soittanut poliisille ja sanonut, että siellä jäi kaksi miestä alle, että lähdetään katsomaan. Joo, joo. Poliisit katsoivat, että jaa, nää on Jokkolan asukkaita. Vesa, eikö sulla Vesa ole? Joo, joo. Joo, minä olin sitä jälkeen. Niin. Vesa Oskukin olisi siinä kuollut. Joo, joo. Hän oli joskus aina korhalla tämän hekkillä mukaan. Niin oli, joo. Oli hyvä, jos on kuollut. Pääsi sitä vierellä. Niin, hyvä. Tuo hyvä kerran mentiin tuonne Nimi lepovuoneille. Ja oikein nauratti, kun olikohan se lättää ajanut siihen aikaan. Se oli sellainen pihalon nainen, se tuli ikkunasta pois. Ja se kuuli, että me tultiin siellä veturilla, mutta me tullaan kohta lepovuoneille. Niin se ikkunasta työdä sitä naista ulos. Olen jäänyt oottanut vähän aikaa, niin mä olisin pitänyt nukkumaan, että olisi voinut päästä ovestakin ulos. Eikä me nyt niin paljon olisi välitetty, vaikka se olisi samalla tuolla avauksella tullut siihen. Me ei se nyt ainut lättää koski ollut, jolla siellä naisia on tullut. Ei, lättää varmaan miehillä hänellä. Näillä kukumiehillä oli varmaan joku saatana vakionaiset siinä kyllä lähtenyt. Kukun päällä. Ja serkkua tapaamaan. Niin. Serkku tuttaa, mä päätän lähet käymään. Ei ole niinkö tämä yksi kuski, joka oli siellä ajoin siellä sillan pieleen. Niin. Sillä oli aina, että se oli mulla lämmitteinen jonkun verran aina siinä, niin tuli aina saatanaan serkkutöntykö. Vähän näinköläisiä serkkutöntykö. Kerran mä olin junalla menossa tuonne noin Helsinki, että Seinäjylän kattoi. Ja Esko siellä painoi, siellä oli MMJ-kaapeli käjessä. Elikkä serkkutyötykö tekee sähköpäivä. Sehän kielsi näitä huutokauppoja ja osti tavaraa. Sillä oli hirveästi tätä varastoa. Joo, niin. Oli ei isämisiä siellä. Joo. Oli sillä silloin se Kempeleessäkin asu. Ei paljon lepohuoneella nähnyt se reissu. Ei. Aina lähtenyt tekemään aina. Tämä on näin täällä tallille täällä. Niin jo. Ensimmäisen kerran se Rovaniemellä, kun vehdettää sillä tavalla, kun tuli. Sehän tuli mulle pariksi sinne. Rovaniemellä juttu, se kävi väliin katkaiseen. Ja sitten se häipyi, mutta se ei sanonut mitään. Mä piti käydä tappamaan. Mä katsoin, että ei ajatella lakki. Ja ei, se onkin Espo, joita eihän se tee. Tappaa nyt yksinkin saattaa tänne tallille. TV-nipun, niin ei mennyt pitkään. 5 kilometriä. Ja hotella laittaa olla. Joo. Ja 15 minuuttia. Ja on me vähän. 5 pitäisi tulla aikataulun mukaan olla nyt. Kilometri. Ylös. Niinkö? Niin se meni ajaa sitten. Täälläkin on vähän laskettu tätä. Niin jo. Rattaa tätä. Joo. Leikkauksessa. Tätäkin pitäisi käydä vähän toppaamassa. Niin pitäis. Täällä ei oo toppa... Heipä, täällä on kukaan. Joo, täällä ei oo toppakonne käy. Eikä tässä haluu ees mitään rajautta? Ei. Vaatii mitään nyt tota... Kukaan kaikki rajautta. Ai hiilta. Tässä on se peräkulma. Niin. On, tää on siltä korotettu kuitenkin tuota yllätä. Kesäpökkejä täynnä rannat. Alkaa olla niin lähellä Iisalmia, että mä alkaa olla. Joo, se on tuossa Venäjäkkejä näkyy. Toi on tuossa toinen 2 kilometriä, että jotain voi olla ollut pevinkin. Eiköhän nuo
on nyt laitettu, kun sähköt on tulossa, niin joku. Kato, siellä on joku luotu olla papiiriin. Niin jo. Se odottelee jo meitä. Meillä on 3 kilometriä vielä isolla. Mistä se tulee se kolmio tähän oikein tähän? Tästähän tuo näyttää tekemään. Ei ne tästä tee. Iskoja ei palaa. Ei yli. Joo, ihan se tänään tulee. Ei tästä jostakin. Joo. Se kohta on hakattu tuolla. En tiedä. Mä rupes hyyttyä, tämä menee vauhtia. Onko tässä on vastamäki? Tässä olisi kyllä aukko jo hakattu. Että... Tulisiko se näin kauan se kohta? Tuossa menee joku vuoden kautta. Niin. Se Junttila satama, missä se täällä olisi? Vieläkö se oli olemassa täällä jotakin pätkäsän huolta? Se ei vaunusta tehty se, mikä vaan. Varokaa jämmite. Varokaa jämmite. Joo. Meinaatko lähteä kierrytään? Mitä? Meinaatko auto lähteä kierrytään? Pidäköhän? Tässä on jo nämä lämpölaitokset niin ja kasvihuoneet. Olisiko se tästä jossain? Tämä on joku talo heti. Niin. No ei se nyt kauaa siinä. Kuukarra. Niin. Joku meinas, se tulee tähän lämpölaitoksen taakse johonkin, mutta en mä tiedä. Jaa, tuosta jo menee, että me ollaan täällä. No se tuossa, ei se muualle voi... Tuolla on mennyt ykköselle, kun tämä on Veläväri. Joo. Ei me pitänyt tulla kolmosta. No niin, mutta eihän täältä pääsekään. Ja sitä paitsi siellähän tulee toinen juna kattomille, kolmoselle. Kolmoselle tulee toinen juna, kato, siinähän on toisellekin raiteille väri. No tää on hyvä, joo. Me mennään kolmosta. Niin. Niin hyvä saa ajaa. Täällä vaihteita, joo. Kyllä täältä pääsee tuonne. Ei, mutta tuolta kakkosta niin pääsee. Joo, joo, pääsee. Ja koko ratapihalta pääsee tänne suoraan. Tavarajunat tulee tästä lähtee tuolta. Onko meidän tänne bussiin mennä? Ei, me jäämme bussiin. Eli bussiin. Onko tämä raidissa? Kyllä tää ykkönen jo. Mihin ne vie niitä sitä? Vuosaa vettä sitä. Aina menee ulos. Niin, varmaan on tuo jäljää. Ellei kaikki. Kuollako se tankki vaikka tuonne? Häh? Oikeutta. Ei, kun eikä, tuolla vasemmalla puolella. Talli. Joo, vetorin talli kokoilla. Niin. Kato vähän. Ei ne ole lastattu, kun ne on tuolla. Ne on laiturilla vielä. Niin jo. Varmaan viikon lopun aikanaankin lastailuivat. Eihän niitä... Eikö tämä rullaa jo? Rullaa. Eihän näytä montaa, yksi vai kaksi, kun sopii. Yksi oppii vaunua. Niin jo. Joo, tämä, ei. No joo, tämmöseen vaunua ei sovi kuin yksi. Niin. Paljonko tuommoinen maksas? Täällä meni 500 000 kone. Niin, sitä maakkeli. Tämä on se varmaan aika arvokkaan. Täytyy saada lottovoittoja, eikä ihan pikkustakaan. Ei 3 lisänumerolla ennen vielä saa ponsseja ostettua. Kuka saa semmoista? Laiturin. On, kun ajat tuonne ihan tuonne laiturin pieleen, niin sä niin, sopii. Meinasin tähän pysyä. Et sä tähän sä. Aseman kohdalle. Niin, punaiseen tuloppaan kiinni. Niin. Jääkö viimeinen vaan yli? Meillä on merkitystä, ei siellä ole kettä, mutta kuin Kari. Niin. Anname ovet lukko. Oli vähän tähän koomalla. Niin ja sitä ovet kuitenkin auki.
Eikö pannaan lukkoon kaikki ovet? No niin. Jokuhan se olisi tässä. Siinähän se olisi. Aivan kiinni. Nyt voi tuota tabletin ajoa. Meidän kautta otetaan.